Meinaako toi pystyssä pysyäkään, kun sen laittaa kuvaamaan tuolla tavalla? Koko ajan jotain ihme ääniä kuuluu tuolta ulkomaailmasta. Mutta siis mullahan ei ole hajuakaan siitä, kuinka vaikea elämä sulla on. Ja eikä me oikeastaan tiedetä itsekään, kuinka kovia tyyppejä me ollaan. Nousin tuossa just sanomattakin selvää, että kaikkialle sattuu ja kuuma on. Halusin vaan lähettää tämmöisen transmissionin sinne suuntaan, että ei ole varmaan helppoa tehdä sitä, mitä sinä teet. Ja me ei oikeastaan voida tietää kenestäkään, että kuinka tai minkä tasoisia heidän kamppailunsa ovat. Ja ainoa, mitä me voidaan tehdä, on jatkaa härkäpäisesti eteenpäin. Ja mäkin sitä just ihmettelen, että miten pystyy nousee ylös ylipäätään siivoamaan. Täällä nyt mitä onkaan hoidettavana, niin se on pakko hoitaa. Tai ei se ole mikään pakko, mutta mä ajattelin, että jos on olemassa jotain hyvinvoinnin askeleita, niin niitä pitäisi kyllä ottaa. Ja kun se, mitä mä haluan painottaa, niin mä en kyllä tiedä sinun kamppailustasi yhtään mitään. Mutta on kyllä varmaan, vitsi, on kyllä varmaan ihan uskomattoman pahat tilanteet. Ja siis hiessä, kuumuudessa, painajaisissa, itseinhossa, addiktioissa. Onko tässä joku ötökkä? Kaikki tää loputon suo, mihin sitä itsensä kaivaa yhä syvemmälle hautaan, niin sieltä on äärimmäisen vaikea. Jotenkin niin, tiiätkö, ei ole kyse siitä tahdonvoimasta tai näköalattomuudesta, vaan se, että on ihan niin kuin, ihan kuollut. Ja ehkä just, tiedätkö, vielä jaksaa pelätä. Just ja just, siihen on niin kuin silleen vielä voimia, että pystyy ahdistumaan ja pystyy pelkäämään. Mutta ei pysty oikein enää mitään muuta tekemään, että. Ja se on mielenkiintoista nähdä, että mihin tästä sitten seuraavaksi. Mun mielestä just näiden vointien kautta on tärkeää ymmärtää se myös se lähimmäisen kärsimys, että miten sitä alkaiskaan selostamaan, että kun me ollaan kaikki joko enemmän tai vähemmän yksin näiden ongelmien kanssa ja sitten välillä tulee semmoinen olo, että ei näitä halua kertoa muille, ei halua, että muut joutuisivat toimimaan ikään kuin meidän ammattiauttajinamme. Et siinäkin mielessä ajatella, että 8 vuotta sitten mulla oli vielä aika suurikin tarve kertoa. Ja nykyään se on enemmän vaan semmoista aggressiivista kipuilua ja kadehtimista, että perkele, kun te juhlitte siellä ja haluan, että tiedätte, että minulla on paha olo. Ja yritän jollain tapaa, jos voin, niin tuoda myös teidän niin kuin fiiliksiä alaspäin. Tämmöisiä viestejä siis saadaan lähettää. Eli aika pitkälle ollaan päästy kipuilussa, kun ei oikein enää välitä kulisseistakaan. Eikä oikein siitäkään, että minkälainen naamari mulla kulloinkin on naamalla. Että onko nyt tämmöinen naamari vai mikä naamari nyt on päällä. Että ei kauheasti enää jaksa esittää. Ehkä on jotenkin kokenut sen esittämisen hedelmättömäksi. Mutta sitten, olinko mä koko ajan se ilkeä pahan suopa ihminen siellä naamion alla? Vai onko musta pikkuhiljaa tulossa sellainen? Että onko se vähän se oman itsensä seura, mikä tekee mut pikkuhiljaa entistä pahemmaksi ihmiseksi? Ja ei sillä väliä, että paha, hyvä ihminen, miten vaan, mutta sillä on kuitenkin väliä, että niistä tulee vähän kurja olo niistä reaktioista ja ratkaisumalleista, että ne ei oikein palvele mua, eikä myöskään se niin kuin kipuilu ja addiktioissa vellominen, ja niin sekään ei hirveästi palvele mua. Mutta tämä on mun tarinani. Tässä ei välttämättä ole kovin hyvää loppua, mutta tämä on mun tarinani sit kuitenkin. Ja ehkä sitä vaan viimeisillä voimillaan haluaisi, tiedätkö,
kaikesta teennäisyyden myrskystä huolimatta kertoa, että olet kova tyyppi. Tai siis jos sä joudut taistelemaan elämässä ja jos sulla on tää kamppailu elämässä, niin silloinhan sun täytyy olla ihan valtavan vahva. Että sä saat edes niinku kädellä työnnetty jonkun roskan syrjään, no niin, nyt se on siivottu, niin sä oot heti kovempi tyyppi kuin se, joka ei liikauta sitä kättää. Ai niin, mutta sittenhän me mollataan sitä tyyppiä, joka ei ollutkaan kovempi tyyppi. Oispa semmoinen kuvitteellinen nyrkkeilysäkkityyppi. Ai niin, mutta sehän olinkin minä itse, paitsi että se ei ole kuvitteellinen, vaan se on aito nyrkkeilysäkkityyppi minulle itselleni. Se, mitä mä en pidä kovin kovassa arvossa. Se, mitä mä en pidä kovin kovassa arvossa. Siihen vielä kauhut päälle ja epävarmuus, mielen järkkyminen. Netissä roikkuminen ja lattialla istuminen. Se on minun tarinani. Se ei ole kovin kaunis, eikä sillä ole kaunista loppua, mutta se on minun tarinani. Ja sehän ei tee minusta mitään kärsimyksen asiantuntijaa. Kai mä vaan haluan saada jonkun onnistumisen tunteen sen kautta, että mä kerron teille, että te olette kovia. Vahvoja, rohkeita, urheita, kun te vaan syöksytte sinne. Me kaikki syöksymme sinne pimeyteen. Ja silti on joku kuvitteellinen toivon tai minkä tahansa jaksamisen hiven. En mä toivosta voi enää tässä vaiheessa puhua. Mä olen heittänyt kaikki teennäisyydet ja... Vai olenko? Heittänyt kaikki teennäisyydet roskakoriin ja... Mutta kuten sanottua, niin ahdistus on edelleen olemassa ja sanat voivat edelleen satuttaa minua. Ja mä uskon, että ahdistus ja sanojen sattuminen, niin ne lähtee niin kuin viimeisenä. Että niin kauan kuin meillä on ne, niin meillä on sentään jonkinlaiset ihmisyyden rippeet olemassa vielä. Mä en oikein tiedä, kuinka kauan ne vielä säilyy, mutta ilmeisen pitkään, kun voimme silti edelleen tulla satutetuiksi. Asiat voivat mennä tunteisiin. Ja voi olla kivuliasta, voi sattua, voi pelottaa, voi olla vainoharhakohtauksia, voi olla mitä vaan, mitä syrjäytymiseen liittyy, niin sitä herkkua on tiedossa loputtomiin. Mä kerron tähän loppuun kaksi seikkaa, mitkä vähän vaikeuttaa mun tubetustani tällä hetkellä. Mä en niitä sen enempää rupea tässä erittelemään. Perheessä on sattunut sairastapaus ja... Se ei suoranaisesti liity, mutta liittyy kuitenkin tähän perheeseen, tai no en pysty sanoa mitään muuta. Ja se on semmoinen juttu, että nyt on vähän vaikeampi taas esittää ja vähän vaikeampi niin kuin jaksaa mitään teeskentelyitä, tai tätä ainakaan. Niin sitä en jaksa. Ja sitten netti päivittyi. Tai siihen DNA-ulkomokkulaan tuli joku softapäivitys eilen 6 aamulla ja sen jälkeen upload-kaistan nopeus romahti alle 1 megaan sekunnissa, joten en voi ainakaan striimata pelejä, enkä voi mitään muutakaan tehdä. Mä katon tämän videon uploadin, että se voi kestää vaikka 2 tuntia, mutta sen mukaan sitten, että jos se olisi vaikka 50 minuuttia se upload, niin jonkinlaisia V-lokeja tulen toki tekemään. Siitä teennäisyyden myrskystä huolimatta ja siitä, että kaikki on paskaa, niin siitä huolimatta myös. Niin en mä nyt tiedä, ollaanko me hirveän turhia tyyppejä, kun kaikesta tästä huolimatta me ollaan edelleen jollain tasolla elämän syrjässä kiinni. Ja tää on todella ollut nyt kauheeta. Ja tulee olemaan entistä kauheampaa. Mutta kiitos vaan kaikille, että katselitte ja palataan taas asiaan. Mä yritän saada tän upattua. Sitä ei tiedä millä menestyksellä, mutta kiitti kovin, että katselette ja ymmärryksestänne ja kärsivällisyydestänne. Ei muuta kuin moi moi.